Tervehdys. Urho Kekkonen täytti torstaina 120 vuotta, tai siis olisi täyttänyt, jos vielä eläisi. Ja sen kunniaksi tultiin tähän Kekkosen suihkulähteelle, joka sentään pulputtaa, mutta ei enää jyrähtele. Aina silloin tällöin joku kysyy, mitä Kekkonen olisi sanonut tai jyrähtänyt yhteen sun toiseenkin asiaan. Pientä jyrähtelyn makua oli tässä ilmassa hetken aikaa, kun UPM Jussi Pesonen ja pääministeri Sanna Marin näyttivät ajautuvan jonkinlaiseen sanasotaan, mutta niin vain kävi, että metsäteollisuus marssittikin yhtäkkiä televisioon ja keskusteluihin Metsä Groupin pääjohtajan Ilkka Hämälän, ja yhtäkkiä oltiinkin leppoisasti valmiita taas yhteisiin mottitalkoisiin. Näinköhän se konsensus vielä tähän maahan ilmaantuisi tässäkin asiassa. Ainakin kunnioitusta tuntui ja ymmärrystä löytyvän puolin ja toisin. Siis ei muuta kuin halki poikki ja pinoon, kunhan nyt eivät vaan rupea veivaa vaan mitään metsätupoa, herra paratkoon. Se olisi taas puoluekokous viikonloppu, ja näinhän siinä nyt taitaa käydä, että kokoomus häviää tällä kertaa kiinnostavuuden ja medianäkyvyyden Kekkosen maalaisliiton perilliselle keskustalle, ei vähiten sen takia, että keskustassa on käynnissä puoluejohtajavaali, puheenjohtajakilpa parhaimmillaan. Ja sekös on tietysti selvää, että se vie median ja varmaan osin kansalaistenkin huomioon, ehkä kokoomuslaisten kannalta joskus hyvä näinkin, että se on kiva siellä tuijotella ruohon kasvamista ja jännittää vaikka varapuheenjohtajavaalia. Keskusta parahiksi mittautti Ylen tuoreimmassa mielipidemittauksessa kannatusluvuksi 11,3. Se on ihan hyvä tulos, tai olisi siis naisten satasella hyvä tulos, mutta ei ehkä näissä puolueiden välisissä karkeloissa, mutta saas nähdä nyt sitten kumpi, Saarikko vai Kulmuni, lähtee sitä porukkaa vetämään. Se selviää viikonloppuna. Jokereista ei oikein huvita sanoa enää mitään, ja ei itse asiassa tarvitsekaan, kun jokerit ei Minskiin kerran mennyt. Kukaan ei varmaan tykkää kyttyrää siitä, että jokerit lähtee pelailemaan Latviaan. Ja sitten on tämä tapaus Aleksei Navalny. Niin, Venäjällä ei löydetty jälkiä Novichok-myrkystä, mutta Saksassapa löydettiin. Tästä jotkut nokkelat ovat tehneet sen johtopäätöksen, että Navalny myrkytettiin siis sillä Omskista Berliiniin lentäneellä ambulanssilennolla. Ja vihreiden veteraanipolitiikko Osmo Soininvaara puolestaan huomautti jo, että kun kerran Venäjä kuuluu kansainväliseen kemiallisten aseiden sulkusopimukseen, sillä ei voi olla Novichokia, niin eihän Venäjä tässä mitenkään voi sitten olla syypää. No, joku saattaa Venäjällä miettiä, että vanha venäläinen sananlasku tulee mieleen, että parhaamme tehtiin, mutta kävi niin kuin aina. No, viikon covidioottipalkinto menee tällä kertaa Helsingin yliopiston lääketieteen opiskelijoille, jotka eivät mitenkään malttaneet olla pitämättä tämän vuoden alfajaisia, eli näiden ensimmäisen vuosikurssin uusien opiskelijoiden sisääntulon asujaisia, vai mitä ne nyt ikinä ovatkaan, fuksiaisia. Niinpä niin, nyt sen seurauksena 300 opiskelijaa on altistunut ja vanhemmilta opiskelijoilta on sairaalaharjoittelut ja työt peruttu, että ei se nyt ihan kovin viisaalta puuhalta näytä. Ette nyt sitten malttaneet jättää yhtä vuotta tässä alfameiningissä väliin, että siitä tämä covidioottipalkinto. Mutta onneksi, kuten THL sanoo, Suomessa kaikki tautitilanne on hyvinkin maltillista, eikä meillä ole mitään koronaepidemiaa, siis ei toista aaltoa, luottakaamme siihen ja pysykää turvassa.